Smörgås ja smörgås! Sen takia kaksi smörgåsia, koska eilen ei tullut smörgås, joten tässä on teille tupla-annos smörgåsseja. Eilen oli eestiläinen moikkaus, mutta tänään jatketaan taas tutulla ja turvallisella smörgåsernör tyylillä. Lauantai-päivä. This is a Saturday, and Saturday night we have this fever. Ei ole kuumetta, vaikka on lauantai-ilta. Ei ole crazy-pailausta. On pelkkää chilling med Peter Him. Ja semmoista kaikkea. Ja tässä kauhistelin aamulla, kun mä katsoin, että monessa päivä nyt oikein on. Ja mä huomasin, että nyt on 27. päivä. Nyt on 28. päivä. Ja huomasin, että tässä ei enää kovin montaa päivää tätä vlogiputkea jäljellä. Itse asiassa, jos oikein tarkkoja ollaan, niin sunnuntai, maanantai. Ja sittenhän se on siinä. Eli 2 päivää tämän jälkeen. Ja tosiaan mä oon kuvaillut päivää Petrin parissa tänään. Mulla on kyllä vähän kiireitä. En oo ihan hirveästi ehtinyt kuvailemaan vielä. Kello on nyt... Kato tekstari. Kello on nyt 4:30. Se oli kelmi. Päivät vlogiputkessa käy vähin. Se on jotenkin haikea. Tuossa itse asiassa Arthur, meikäläisen moderaattori Nesretku Irki-kanavalta, kysäisi, että onko haikeeta, kun vlogiputki päättyy. Ja se itse asiassa on. Jotenkin tämän toisen putken aikana on tullut paljon läheisempi suhde meikäläisen videokameran välillä kuin siinä ensimmäisessä. Että nyt on niinku ilo mielin kuvailut kaiken näköistä. Nyt on lähinnä oikeastaan oottanut niitä hetkiä, että milloin saa ottaa kameran esille ja puhua sille hetken aikaa. Nyt on nauttinut erittäin paljon lukea kaikkia kommentteja, mitä te olette laittanut videoihin. Niitä tulee paljon, niitä tulee todella paljon. Te katsotte hirveitä määriä videoita. Itse asiassa tämänkin vlogiputken aikana niin mun videot on katsottu yli 100 000 kertaa. Ja mä oon saanut yli 500 uutta subaajaa tämän kuun aikana, mikä on ihan överi määrä. Se on hienoa, että jaksitte katsoa meikäläisen videot. Mulle tulee todella loistava fiilis siitä, että niitä jaksitaan seurata. Ja mä en voi muuta kuin kiittää. Te olette tärkeitä ihmisiä, kaikki, joka ikinen teistä, joka kattelee. Se on hienoa, että meikäläisen tekemiset kiinnostaa. Ja höpinät ja sellaiset. Vai joskus on ehkä enemmän asiaa, kuten sit on taas tämmösiä vlogeja, missä ei ole niinkään asiat, kunhan vaan pälätä, mutta semmoista se elämä välillä on. Et mä tiedän ihan törkeen paljon, että te haluatte kovasti nähdä tämän meikäläisen kartanon, missä mä asuskelen. Ja mä oon luvannut, että mä teen sen, mutta mä en oo ihan varma, että eihinkö mä sitä nyt ympätä tähän vlogiputkeen. Siinä on muutaminkin syitä. Mä tykkään elää semmosessa järkyttävässä kaauksessa aina. Jotenkin se on meikäläisen kotosaa. Mut sitten taas mä en oikein kehtaa niinku näyttää sitä, minkälaisessa kaauksessa tulee elettyä. Mä valitsen aina kuvapaikat tai kuvauspaikat sen perusteella, missä näyttää mahdollisimman siistiltä. Niinku nytkin. Voisi luulla, että täällä on helvetin siistiä, kun näkyy vaan pelkkä seinä. Mutta oikeesti täällä on niinku... Täällä on paskaa joka puolella! Mä en kehtaa näyttää sitä. Sama juttu, että mä en kehtaa yleensä kavereitakaan hirveän usein pyytää kylään. Tai jos joku pyytää, että hei, mitäs tulis käymään, niin mä oon aina silleen, että olisiko vaikka niinku 3 päivän päästä mä saisin siivottua. Ja niin, sama juttu, että tietenkin mä voisin nyt siivota. Ja sit näyttää. Mut se on taas siinä, että mulla on ollut tänäänkin rankka päivä. Mä haluan nyt ottaa easist, vähän chill. Ja mä en nyt jaksa alkaa millään siivoamaan. Että mä voisin teille vaikka maanantaiksi kuvalle semmosen videon, missä mä sitten tätä kämppää. Mut uskokaa pois, tässä ei ole mitään nähtävää. 31 neliöä. Yksiö. Tässä on tää huone, mistä olette puolet nähnyt. Sohvan, telkkarin, mun sängyn. Sitten on helvetin pieni eteinen ja vielä pienempi keittokomero. Ei siinä oikeasti mitään nähtävää. Meikälä nyt koittaa keksiä jotain oikein mukavaa, rentouttavaa puuhaa. Kyselin kelmiäkin kahville, mutta ei se kerke, se on niin kiireinen mies. Eli huomenna sitten.
pitäisi kelmiäkin nähdä. Ja huomenna tosiaan tulee päivä Petrin parissa. Onks nyt nelonen vai monesko se on? Taitaa olla nelonen. Mutta tosiaan, vaikka nyt tämä vlogi tekeekin, tai tämä putki tekeekin päätöstään. Eli tässä ei ole enää kuin huominen päivä Petrin parissa ja sitten maanantain video. Viime maanantaina ei tullut Q&A:ta, joten te saatte nyt päättää, että tuleeko, onko tämän vlogiputken viimeinen jakso, tuleeko se olemaan Q&A, koska se sijoittuu maanantaille. Vai onko se jotain muuta? Te saatte nyt päättää. Katsojen kommentit päättävät, onko se kysymyksiä ja vastauksia vai onko se vain jotain ihan normaalia vlogautusta, missä kerron mistä tahansa. Ja hei, semmonen juttu vielä. Jos teillä on jotain semmosia ajatuksia, että millaisista asioista mä voisin vlogautella, niin kertokaa ihmeessä kaikennäköisiä juttu, että ei välttämättä tarvitse olla kysymys Q&A:ihin, vaan voi myös olla, että hei, mitä jos tekisit tästä ja tästä aiheesta vlogin, niin niihinkin ehdottomasti tulen nappaamaan, jos on loistavia aiheita, mihin meikäläisellä on jotain sanottavaa tai mielipiteitä. Niin semmoisiakin saa laittaa tulemaan. Saa laittaa tulemaan privalla, saa laittaa tulemaan Facebook-ryhmässä, joka on facebook.com/himsvlogs, saa laittaa sähköposti, joka on himsvlogs@gmail.com. Ja kaikkeen tämmöstä. Kommentteihin niitä kannattaa laittaa, koska ne yleensä, kun mä luen ne kerralla, niin ne sitten hukkuu sinne. Vaikka mä luen ne, niin mä saatan unohtaa heti, koska mä luen heti seuraavan kommentin putkeen. Mutta sitten taas, jos mä etin vaikka Q&A-kysymyksiä, niin mä justiin teen vaan sitä, ja silloin mä tutkin vaikka privoja tai sähköpostia, niin silloin mä sieltä pystyn heti nappaa, että ton mä käytän. Niin sama juttu koskisi vähän niin kuin näitä aiheita blogeille. Mutta ei niitäkään pakko laittaa. Kyllä mä keksin aina jonkun aiheen, kuten nytkin. Vlogs about nothing! About nothing! Mutta tosiaan, mihin mä olin tulossa, että vaikka tämä putki päättyy, niin se ei tarkoita sitä, että mä hylkäisin sitä kanavan. Nimittäin mulla on nyt kehittynyt jonkinnäköinen rakkaussuhde tähän kanavaan. Ja mä ajattelin, että tällä kertaa mä en tee ihan samoja, mitä mä tein viime vlogiputken jälkeen. Eli se lähinnä unohtui, tuli vaan niinku kuukauden välein yksi staasuusputki. Mä ajattelin, että vähintään 2, ellei enemmänkin videoita per viikko tulisi tänne. Ja sitten tosiaan uutta Nesretkua on alettu tekemään kuin raivoinen härkä. Eli sitäkin on tulossa. En osaa sanoa koskaan, en uskalla sanoa mitään. Asiat voi muuttua, voi tulla kaikenlaisia esteitä. Homma pitkittyy, mutta se on aloitettu. Prokkis on aloitettu. Tuntuu, että mulla olisi tässä pitkästä aikaa fiiliksiä tehdä niitäkin. Tosin mä viitin niitä pakosti tehdä, koska jos mulla ei ole minkäännäköistä kipinää siihen, niin mä viitin väkisin tehdä, koska silloin siitä tulee aivan vitun perseestä. Niin nyt on taas vähän sellainen pieni fiilis, että vois taas syntyä jotain. Niin silloin sitä rautaa on taottava, kun se on kuuma. Ja nyt se tuntuu olemaan taas näppiä polttelevaa. Mutta mä en viitä tätä tämän päivän vlogia sen enempää pitkittää, niin kuin mä oon tässä tehnyt varmaan 4 minuutin ajan. Meikäläinen kuittaa, alan chillailee, ehkä pelailee vähän Minecraftia tai jotain semmoista. Ja toivottavasti teillä on helvetin hieno lauantai, toivottavasti teillä on helvetin hieno loppuviikonloppu, toivottavasti teillä on helvetin hieno vappuloma, jos teillä on jopa semmonen. Meikäläinen joutuu maanantain duuniin, mutta se ei mitään haittaa, mulla on tiistai vapaa. Joten tämän päivän vlogautus oli tässä. Huomenna päivää Petrin parissa. Pum! Sama HIMS-kanava saman HIMS-aikaan. One love, respect, kaikkea sellaista. Me nähdään taas huomenna. Moro!